No niin, moro moro. Tervetuloa taas takaisin kanavalle. Mulla on ollut viikon tauko golfista. Teki ihan hyvää. Ei ollut tahallinen tauko alun perin, mutta sitten kun näytti, että ei ole niin pelejä sovittuna, niin ajattelin ihan tahalleen pitää pikkusen taukoa. Ja nyt voisitte taas ruveta painaa kaasua seuranmestiksi ja ajatellen. Ei vielä tällä hetkellä ei ole peli semmossa uumassa, että viihtisi lähteä tuonne kentälle, niin arvelin tehdä tämmösen videon, mitä en ajatellut tänä vuonna tehdä ollenkaan, elikkä mitä on päkissä. Mutta tätä on niin paljon kysytty, on laitettu TikTokissa viestiä, on laitettu kommenttia YouTubessa, on 3 on tullut laittaa mulle Instagram Directissäkin viesti, että esittele sun työkalut. Niin. Ja kun meikäläiset ei nämä mailat hirveästi kiinnosta, mua enemmän kiinnostaa tämä peli. Mua kiinnostaa nämä mailat sen verran, että mulla on just semmoset mailat, kun mulle hyvät on. Ja nyt mulla tuntuu, että mulla on aika hyvä päki itselle, niin esitellään nämä. Ja jos oot tosiaankin uusi kanavalla, niin harkihe ainakin tilausnapin painavista. Siellä on 50 tilaajan päässä, niin on 2500 tilaajaa arvonta. Siellä on Golf Plussa lähtenyt meille tarjoon 2 kipaletta Cobra SP-vetkejä. Voittaja saa valita herkut siihen, eli bounceit, loftit, muut, kätisyyvet. Niin, jos saadaan 50 tilaajaa tällä videolla kasaan, eli 2,5 tonnia täyteen, niin päästään ensi videolla jo arpomaan ne jollekin pelliin. Jos olette tilannut, niin oot messissä arvonnassa ja jos vihit tykkää näppäintä painaa, niin se auttaa meikäläistä tässä mun omassa hommassa. Eikä siinä, aloitetaan putterista. Meikähän on pelannut aina tällä B-prediksi naamioidulla pingillä. Ja blade putteri, tämä on nähty joka videolla tähän mennessä. Ja erikoisuutena tässä on oikeastaan se, että tässä ei oo sweet spottia, niin sitä ei pysty missaamaan. Oon itse tykännyt tästä, mutta yhtäkkiä pari viikkoa sitten syttyi himo, että pitää saada puolimalletti putteri. Jostakin syystä semmonen himo sytty. Ja meikäläinenhän kävi hakemassa uuden. Eli 34-tuumainen pingin DS-72 on tämä. Ja tässä on ihana tämä grippi. Tämä on maukas. Ja tosiaankin pari viikkoa on täällä pelannut. Ihan hyvin on kulkenut. Tullaan seuraavissa videoissa näkeen tämä käytössä. Oon itse ollut tyytyväinen ja tein perinteiset siinä harkkagreenillä, kun pääsin tätä testaamaan. Sanoin kaverille, olin vähän aikaa putannut tällä, niin sanoin kaverille, että jos tämä siinä oli varmaan 4,5 metriä matkaa, niin jos tämä putti uppoo, niin mä ostan tämän. Ja sehän meni, niin oli pakko käydä hommaamassa. Mutta on ollut tyytyväinen. Eli nyt on uusi putteri hommattu. Nyt mulla on 2 pingiä, toinen on blade, toinen on puolimalletti. Pystyy vähän tilanteen mukaan vaihtelemaankin, jos alkaa putti yhtään sillä repöyttämään. Vetkeosastolla mulla löytyy 3 vetkeä. Löytyy 60 Takomon Skyforkedin vetke. Ja tämä on 10 pounceilla. Tämä on oikeastaan, mulle tuli Takomolta muutama muukin vetke, mutta mä oon noista Vokeista tykännyt ite niin paljon, niin mä en niitä ottanut vielä käyttöön. Tämän 60 mä otin vähän sitä varten, että tällä pystyy, tässä on vähän pieni bounce, pystyy nostamaan tarvittaessa nopeasti ilmaa ja tuomaan nopeasti alas. Vähän semmonen rescue-maila, semmonen hieman pienen riskin maila jossakin reikäpelissä, kun pitäisi saada up and downi tehtyä, niin tämä on siihen mulla. Mutta hyvin vähän on tätä käyttänyt. Muuten mulla on nämä SM8 Vokeit käytössä, eli 5-8. 12 pounceilla D tuolla grindilla on tämä toinen ja 5-2 on 8 pounceilla F grindilla. Ja näistä on kyllä tosiaankin tykännyt. Nämä kun alkaa tässä kulumaan, niin ehkä sitten ensi kaueksi jos ottais ne takomot käyttöön. Näistä on kuitenkin sen verran tykännyt, niin en lähtenyt vielä täksi kaueksi vaihtamaan. Kuitenkin yhden kauan vasta on pelannut näillä, niin vetkethän kulluu ja niitähän kannattaa vaihtaa aika tiuhaankin. No sitten seuraavaksi rautamailapuoli, elikkä meikäläinenhän on Takomon ambassadori. Hei, Takomolla muuten tuli 10 000 seuraajaa Instagramissa täyteen. Siellä on heidän sivuillaan arvonnassa rautasetti, päkiä, lippistä, muuta. Niin, jos kiinnostaa, niin käykäähän vilaseen. Sieltä voi voittaa itelle. Ne oli ne 101T, ne oli uudet rauat. Mulla ei itellä, mä en ite niitä päässyt edes kokeilemaan. Mulla on itellä nämä 201. Mitä enemmän mä näitä on kantanut tuossa päkissä, niin sitä paremmalta nämä alkaa näyttämään. Oon tosi paljon tykännyt. Jotkut kyselee, että paljonko mun kärryt on
Ei, minun mielestä niillä ei mitään väliä, kunhan ne menee sopivilla väleillä, mutta pitsillä mä löysin 115 metriä ja siitä kympin korotuksilla aika lailla lähtee ylöspäin. Eli pitsistä neloseen on tämä setti. Ja nämä on KPS varsilla. Tämä on se Tour 105 malli stiffinä. Ja Lampkinin gripit on näissä. Seuraavaksi mä oon hommannut siihen nelosen jälkeen. Mulla oli testissä tuolla talavella niin tämmönen TaylorMadein Capri rauta kolmonen, mutta en siitä tykännyt, ei pallo noussut tarpeeksi ilmaa. Pitkällehän sille löi, mutta oli semmoisia maanuoliaisia. Niin on nyt hommannut tämmöisen hyrrää siihen. Ja tämäkin on useammalla videolla jo näkynyt. Tämä on aika luottokampe, on itse tykännyt. Stiffi varrella, mä en tiedä mikä tää varsi, tää on joku Recoil. Joku väteistä varmaan tietää enemmän. 19 asteinen on tämä. Ja tämän ostin tosiaankin demomailana. Ilman yhtään lyöntiä lyömättä niin ostin ja on kyllä toimittanut. On tykännyt tosi paljon. Spuuni, mulla on kans vähän tämmöstä erilaista osastoa, eli on ostanut irtomailoja spuuninkin. Ja tämä on TaylorMade R15. Ja stiffi varrella ostin tämän tuommoiselta Facebook-kirpparilta. Se itse asiassa tunnisti minut, se myyjä. En muista kaverin nimiä, mutta jos tunnistat itsesi, terveisiä. Ei oo nyt hirveesti ollut tälle käyttöä, kun on driveri alkanut pelaamaan pikkusen, niin ei oo tarvinnut tätä lyöä. Ja sitten väylältä mä oon mielellään lyönyt mieluummin tuo hyrrää. Näissä ei oo parikymmentä metriä mittaeroa, niin oon pelannut sitä hyrrää sitten ennemmin. Mutta tiukan paikan tulle, jos on hyvää makkuu muuta, niin kyllä mä tämänkin pystyn lyömään. Ja asteet on tässä 15 ja mä oon pikkusen sitä standardia nostanut, eli tää on varmaan joku 16 asteen. Sitten Packing Kingi, eli mä oon laittanut, kävin fittaamassa tuolla Golf Plusalla uuden driverin täksi vuodeksi. Siitä on tehty videokin. Kiitos Golf Plus tästä. Oli asiantunteva palvelu ja tämä on toimittanut. Tästä mä oon tykännyt aivan valtavasti. Elikkä Cobra LTDX. Tää on niinku 9 asteinen. Mä oon nostanut tätä yhdellä. Elikkä tää on 10 asteinen tällä hetkellä. Ja tämä varsi on oikeinkin maukas. Tää on Hazarduksen Smoke varsi. Tää on stiffi. Oliko tämä kiertojäkkä stiffi? 60 grammanen. Ja tämä on tuonut mulle oikeesti tähän peliin vähän semmoista mukavuutta, että uskaltaa jo pikkuhiljaa ruveta raivia lyömäänkin. Onhan se ehkä swingikin muuttunut viime kaudesta, mutta viime kaudella mä en hirveesti uskaltanut raivia lyöä. Pelasin enemmän semmoista safety golfia, mutta nyt on ruvettu ajamaan aina niin pitkälle kuin mahdollista. Ja tulostakin on sen mukana sitten alkanut tulemaan. Päkinä mulla on joku ikuisen vanha Wilson Staffi. Siitä jos joku haluaa näkyvyyttä kanavalla, niin on mahdollisuus, voidaan tehdä joku pikku diili siinä. Ja kärrynä on tämmönen ikuisen vanha Backboy. Ilman renkailla vieläpä. Siitä saa monesti kuittia, mutta viimeisen päälle on kampe tuokin. Se on saatu Papalta, perintökampe. Mutta joo, tällä kertaa oli vähän erilaisempi video. Ja nyt mulla itse omasta mielestäni on aika semmonen päki, millä varmasti ensi kauankin mennään. Mennään vielä ja nyt ei ainakaan varmasti jää niinku mailoista kiinni tämä homma. Eikä siinä, mä rupean reenaamaan ensi kertaa varten, että vihtii vielä kentälle kameran kanssa lähtä. Siellä on varmaan jotakin reikäpeliä ensi kerralla tulossa, en vielä ole ihan varma, mutta katsotaan sitä. Kiitoksia kun katsoit video, palataan ensi kerralla, moro!